talo, selle. Eli mä oon Katriina Rajaniemi ja mä oon naispääosassa Prisonsissa. Se mitä mä ihailen Jessikassa on se, että vaikka hän selkeästi pelkää tosi paljon ja on ihmeessä, että mitä ihmettä tapahtuu, silti hän niin kuin kykenee toimimaan ja hän ei jäädy siellä missään kohtaa. No haastavin juttu Jessikan roolissa oli ehdottomasti nämä tappelukohtaukset, koska niistä mulla ei ole sillain niin paljon kokemusta. Mun mielestä Esa Jussila on ohjaajana, hän on erinomainen ohjaaja. Mä olen sitä mieltä, että hän on tosi selkeä ohjeissaan, siis ihan koko prokkiksen ajan. Tuli todella selkeät ohjeet. Jos Prisonsin katsoo vaan kotona, eikä leffateatterissa, niin ei sit saa samanlaista katselukokemusta, koska ne pitää kuitenkin ne kaikki tappelukohtaukset. Sä näet ne kaikki yksityiskohdat ja kaikki paremmin ylipäänsä niin sieltä isolta kankaalta.